Moi. Silloin kun on kehuttavaa, kannattaa kehua. Me ollaan tehty täällä innolla metsähommia, tehdään 3 metristä kuitua. Nopeampi tehdä metsurimitaa kuin silmällä, pystyy katsoa siitä. Mä edellisesti hajosin koukun, ajattelin, että ok, että niin kun, täytyy hommata vähän metsurimitta, ettei hommat aina katkee siihen. Kävin tuossa paikallisessa kärkipyörässä hakemassa mitan, stiili 15 metrin mitta, ja sitten sen jälkeen pari viikkoa meni, niin oho, se hajosi. Soitin kärkipyörää ja sanoin, että moi, ostin pari viikkoa sitten mitan, hajos. Niin siellä sitten sanoin, että ok, että kuvaili ongelmaa. Sanoin, että ok, tuu sinne, vaihdetaan. Ajelin kauppaa ja sain paketin. Ei kauheita mussutuksia käynyt. Aikaa suoraan sain mitan, nyt taas pääsee jatkamaan. Tosta noin, niin tätä ylhäältä, niin haala kestää musta osa. Joo, kiitoksia vielä sinne kärkipyörään. Hyvin hoi.